No niin, rakkaat katsojat. Ja ollaan tultu taas elokuvista. Kävimme katsomassa tämän uuden syksyn hitti-elokuvan Joaquin Phoenixin tähdittämän Joker Folie à deux -elokuvan. Eli suomeksi ihan Jokeri 2. Jep, ohjannut Todd Phillips tietysti. Todd Phillips, joka on myös ohjannut sitten tämän 2019 vuoden alkuperäisen Joker-elokuvan, ja nyt seuraa pieni arvio. Mutta ennen kuin puhutaan siitä, niin Passi, niin mitä sä oot mieltä sitä ensimmäisestä leffasta? Siinäkin näyttelee siis tosiaan Joaquin Phoenix, joo. Niin, siis tämähän on hänelle varmasti niinku ehkä ikonisin hahmo. Kyllä niin jos me puhutaan niinku, varmasti. Että nykyyleisö tulee taatusti tästä muistamaan. Että, joo. Että en mä tiedä häneltä siis niinku, jos niinku pitäisi häneltä niinku mainita elokuvan, niin aivan varmasti Jokeri mainitaan. Että. Joo. Mutta joo, mitä mieltä sitä alkuperäistä? No, niin. Kaiken sen hehkutuksen keskellä siinä on kuitenkin pikkasen liikaa värikynää. Et se, niinku mun mielestä se on vähän yliarvostettu, että ei todellakaan niin hyvä, mitä sitä hehkutetaan. Mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä. Eli niin, vaikka se on ihan ok, se on, mutta se on vähän niinku semmonen niinku, supersankarin pahiksen alkutarina. Ja joo, se lupaa paljon, mutta se ei oikein mene niinku päätyyn asti siinä. Ja mä en tykkää siitä, että niinku arvuutellaan, että oliko se sen päässä ja oliko se, mikä osa tästä oli sen päässä ja mikä ei. Ja tällä. Se oli oikeesti, kun mä sen jälkeenpäin katoin sitten myös ihan Blu-rayna kotona, niin aika saatanan armoton taksikuski ja King of Comedy rip-offista kysymys, että, tai semmonen sekamelska soppa, että niissä on niin, esimerkiksi taksikuskin värimaailmakin on suoraan siitä. Joo, ja siis sillä että niin kun siinä on mun mielestä leffa, missä on potentiaalia niinku enemmänkin. Joo. Ikään kuin tuotantoyhtiö tai sitten ohjaaja on niinku ajatellut, että ei me voida tehdä tämmöistä elokuvaa, mikä villitsee niinku, katsojien väkivaltaa. Joo. Että niinku tehdäänkin tästä tämmönen, että se saattaa olla sen mielessä. Jep. Mutta nyt sitten, niin, mitä sä siis arvosanat sillä ykkösellä aikana, niin mä annan sille heikko 4. Se on niinku se on maksimi, mitä mä sille saan, ja se on parhaimmillaan, mitä sille saa. Ja mä annan mennään toiselle puolelle. Joo. Mun arvosana Joker ensimmäiselle elokuvalle on 3 tähteä. Joo, se saa riittää. Mä oon sen nähnyt kerran uudestaan, siis elokuvissa nähnyt, ja sitten mulla on se 4K-leffa on tossa, mutta esimerkiksi kun tää tuli, niin ei mulla nyt sillä ollut kauheasti himistä, niin kuin, että kattelis uudestaan kyllä sitä. Että, se aika tuoreessa muistissa. Niin. Eikä se loppujen lopuksi niin kauhean monimutkainen elokuva on. Aika peruskuvaus sekopäisestä ihmisestä, mutta sen sekopäisen ihmisen niin kuin esittää Joaquin Phoenix, joka on siis... joka on vittu aivan mieletön näyttelijä. Siis niinku, että sanotaan näin, että ylihyvä näyttelijä keskivertaisessa elokuvassa. Kyrvät on noin vitun boomboxin kanssa. Joo. Kato, kun täällä on, täällä on vähän teekkareilla tekemistä. Teekkaribileet on Hämeenkadun Aproon täällä tänään, niin se on kaiken näköistä vipeltäjää liikenteessä. Niin, joo. Mutta sitten tosiaan uutuuselokuvaa käytiin katsomaan. Ollaan nyt vähän myöhässä kyllä. Meidän piti mennä jo viime perjantaina, mutta sitten veikäläiset paukahti syysflunssat päällä. Ja sitten eilen piti mennä, niin ehkä vittu vuoden paskin keli. Joo. Siis sille aamusta aski aivan vittuun saatanasti tuli paskaa taivalta. Ja tänäänkin sataa vettä, mutta mennään nyt tää loppuun asti läpi harmaan kiven, sillä nyt kävin tosiaan katsomassa tämä elokuva ja tosiaan niin... Joo, saatiin tää outo kolmikko päätökseen. Joo. No, tää elokuva jatkaa siitä, mihin toi Jokeri jäi sitten, että Arthur Fleck eli Joker on vankilassa. Tai vankimielisairaalassa. Niin, Arkhamin siellä vankilassa, New York Gotham, joku tämmönen kuvitteellinen kaupunki sitten, että ei suoraan Gotham City eikä suoraan New York, jotain siitä väliltä. Ja siellä sitten
Hän tapaa sen Harley Quinnin siellä. Joo, Harley Quinni, eli Harley Quinn, mikä se nyt onkaan. Harley Quinn, joo. Niin, tapaa sen siellä ja ne sitten heti ensi silmäyksellä rakastuu. Vähän sitten. niin kuin Crowissa, mutta sillä vähän astetta uskottavammin. Joo. Joo, ja sitten näin niin kuin lyhykäisyydessään sitten, että ensin tulee pieni tämmönen pakoyritys siinä. Ne yrittää paeta sieltä tulipalon saattelemalla. Ja sitten sen jälkeen tuleekin se vahvistus, että hänen mielenterveys käykin oikeusistunnossa menee läpi. Niin, ja Arthur Fleck joutuu niinku oikeuteen sitten siitä. Ja sitten ollaankin 1,5 tuntia oikeudessa. Joo, eli tää on niinku oikeussalidraama, mutta myös tää on musikaali. Kyllä. Mikä, tavallaan kun mä kuulin tän ekan kerran, että niinku tää on musikaali, mä mietin, okei, that's weird, mutta niinku toisaalta taas täytyy kyllä muistaa. Outo lähestymistapa. Myös ensimmäisessä Jokerissa on vähän niinku, se ei ole mikään ihan perinteinen, tiedätkö tämmönen. No siinähän on niitä tanssikohtauksia. Niin ja siis, no joo, siinä tanssitaan aika paljon, Joaquin Phoenix vetelee aika paljon siinä, mutta niinku, pointti on siis se, että niinku, sekään ei ole mikään perinteinen tämmönen niinku, supersankari-elokuva missään tasolla. Joten mä ajattelin, että joo, se voi olla ihan kiinnostavaakin siis sinänsä, että on musikaalia sitten. Ja tosiaan Lady Gaga näyttelee tätä Harley Quinnia. Ja varmaankin siellä ei ole ketään, joka ei tietäisi kuka on Lady Gaga. Joo, etenkin nykysukupolvesta. Niin. Elikkä joo. Niin. No siis sitten alkaa se oikeuskäsittely ja loppujen lopuksi on aika vitun tylsä. Siinä on oikeasti 3 vai 4 semmoista, missä niinku pidetään vähän jotain puhetta siinä ja sitten puhjetaankin laulamaan. Ja yksi laulukohtaus siinä oikeussalikohtauksessa oli ainoastaan mun mielestä hyvä. Joo. Se, missä se hakkas sen vasaralla paskaksen tuomarin. Joo, se oli se. I am Joker, se biisi. Niin. Joo. Et se oli hyvä ja se oli hyvä kohtaus, mutta tiedätkö kun mulla on ollut kakarasta asti ihan vitumaisia niin ongelmia vittu musikaalielokuvien kanssa. Niin ei tää ainakaan, niin kuin, voin sanoa, että ei se ainakaan mitään uutta tuonut mulle, että nää on mulle helvetin kova paikka, kun mä menen katsomaan näitä. Yhdessä vaiheessa tuntui, että tää leffa oli silleen, että joka kohtaus piti selittää musikaalilla. Ja semmonen, että tuntui, että tää oli niinku, mennään tosta ylös. Niin sieltä mennään suoraan, mennään puistoon. Joo, ja se jotenkin tuntuu, että tähän leffaan haluttiin pituuttaa lisää tuomalla aika simppeli asiaa lauleskelemalla esiin. Että niinku. Joo, no siis tavallaan joo, siis ei ne mun mielestä niinku ne musikaalikohtaukset, kun tietää, että tää on musikaali, niin ei se nyt sillain häirinyt, kun osas niinku odottaa näitä. Mutta en mä tiedä, toiko se kauheasti lisää tähän mitä. Se pituutta. Ja vitusti pituutta. Ja esitellä myös niinku Lady Gagan laulutaitoja, mitä ei varmaan kukaan epäily sitä ennenkään. No, tää on Lady Gagalta, tiiäksä, toinen iso musikaali. Mikä se ensimmäinen? Star Wars Born, vai mikä se oli? Mitä? Star Wars Born. Mä kuulin sitä Star Wars Born. Eli niin, siis Star is Born, joo. Missä tää Bradley Cooperia? Aha, no en oo nähnyt. No siis, joo. No et sä pitää on menettänyt. Joo. Mutta kuten mä sanoin, mulla on niinku ihan sama kuinka paljon Oscareita repii joku musikaali, en tuu kattoo. Mutta kun tän me vähän niinku luvattiin ja mä olisin halunnut ton oudon kolmikon päätökseen. Niin. Joo. Eli se eka oli se Megalopolis ja toinen oli Substance ja nyt oli tämä. Joo. No niin, mutta no, siis sanotaan nyt näin. Mä heitän nyt ihan I will lay it out for you. As plainly as I can. Niin. Mä en pitänyt tätä huonona elokuvana. Joo. Mä en vihannut tätä elokuvaa. Mun mielestä tää saa ihan liikaa flagia. Tiedätkö, internet. Joo, ei se nyt niin paskaa ole, mitä puhutaan. Mä sanoin varmaan jossain puolen tunnin kohdalla apas sille, että hei, itse asiassa tää on ihan hyvä. Tää on ihan hyvä. Joo, siinä oli vasta yksi laulu. Mä tykkään siitä, että Joaquin Phoenix, se on hirveä niinku ruutumagneetti. Niin. Sen karisma on niin, tiedätkö, kapturoivaa. Kyllä. Jatkuvasti. Huolimatta mitä se tekee. Vaikka se istuisi pöntöllä koko 2 tuntia, niin sä varmaan koko ajan liimaantuisit vaan kattelee sen persettä ja kuuntelee perseääniä. Mut siis sen tunnin jälkeen, niin mulla oli niinku, alkoi
kellon tuijottu. Oikeesti ne laulut alkoi ärsyttää. Yhdessä vaiheessa oli semmonen rypäs, että varmaan semmonen puolen tunnin pätkä ennen kuin ne meni oikeussaliin. Niin vittu joka kohtaus piti puhjata laulamaan. Jumalautaan niinku. Ja olis pitänyt ne laulut siellä oikeussalissa. Joo, okei, no se olisi ollut niinku hyvä estraadi sille. No, mutta vittu kun ne laulo koko ajan. Okei, no mä en nyt noin pahasti inhonnut näitä laulukohtauksia siinä mielessä, että niinku, mä tiesin, että tää on musiikkaa. Mä tiedän, että tässä lauletaan. Mä tiesin, että no se oli, ei ne mun mielestä niinku vituttanutkaan siis siinä. No, en mä tiedä, mä olisin tullut ihan hyvin toimeen ilmankin kyllä. Onkohan tästä, tää olisi aika helppo loppujen lopuksi tehdä. Siis silleen, siis että ottaa ne laulu- ja tanssikohtaukset pois, niin tästä saisi niinku... Siis tässä ei lähtisi mitään pois, ei jos ne leikkaisi. Ei niin. Ei lähtisi. Samaa mieltä. Niin. Joo. Ja sit mä oon vähän semmonen sucker, niinku, tiiäksä. Mä tykkään oikeussali-elokuvista. No, joo. No mitä merkittävää siinä oikeussalissa? Ei mitään. Ei mitään. Ei siis, jos niinku mietitään oikeussali-elokuvia, niin ei tossa ollut mitään. Ei todellakaan mitään erikoista. Koska nämä kaikki oli tiedossa, mitä siinä oli. Siinä oli samoja hahmoja, mitkä oli ykkösessä. Että niinkun... Se ei tuonut sitä Jokerista niinku mitään uutta piirrettä esiin. Mutta tää oli hyvin tehty elokuva. Tää oli hyvin näytelty elokuva. Kaikki näytteli mun mielestä hyvin. Brendan Gleeson oli se vanginvartija tässä. Joo, se oli hyvä. Se oli kyllä kova äijä. Mä tykkään, tiiäksä, semmonen vanhan liiton brittinäyttelijä. Todella karisma äijä, erikoisen näköinen. Niin. Mutta toisaalta taas niin ei tässä nyt oikein ollutkaan mitään sitten sillain, niin mitään kauheasti kotiin kirjoitettavaa, että niin kuin, siis mä haluaisin sanoa, tiedätkö mikä mulle tuli koko ajan tästä mieleen? No. Mä kattelin tätä, että niin kun, mulle tuli koko ajan mieleen semmonen suoraan videolle tai suoraan televisioon varten tehty tämmönen, mitä sen jälkeen tapahtuu elokuva. Joo. Kun niinku taas semmonen niinku täysverinen jatko-osa tämmöiselle elokuvalle. Jos taas niinku täysverinen jatko-osa, tän pitäisi mennä niinku suoraan actionilta. Okei, meillä on hahmot pedattu. Nyt hei, bring me the meat. Niinku, tää koko ajan himmailee, tuntuu hirveästi tää himmailee koko ajan niinku kaikissa asioissa. Kun sen pitäisi alkaa, ei se tee mitään. Joo, ja siis niinku mun on vaikea kuvitella, että tää leffa on maksanut jumalauta $200 miljoonaa. Joo. Mikä tässä on maksanut? Selitä se apasti mulle. En mä vittu tiedä, koska mun mielestä se eka oli jopa kalliimman näköinen, jos multa kysyy. Tää vaan on mä katselen tätä leffaa nykyään nyt niinku vähän sillä silmällä, että Todd Phillips on käynyt helpot ottamassa pois. Joo. Ja mennyt niinku, ei jättänyt enää niinku budjetille, niinku, se tiesi, että hän saa kaiken läpi. Ja hän on sen mukaan myöskin tätä leffaa lähestynyt. Joo, siis mun ymmärtääkseni Todd Phillips on kuitannut tästä joku 20 miljoonaa ja Joaquin Phoenix varmaan melkein saman verran. Että se ei ole... Mä Joaquin Phoenixille sen 20 voisinkin antaa. Joo, siis ehdottomasti. Siis hän on tähti, hän on Joker. Hän on tää leffa periaatteessa. Se on se sydän, niin kuin yli kaiken sen leffan siis, sydän. Ja mä jopa ymmärrän, mitä tässä on haettu. Siis sitä, että niin kun, mies, jolla on jakomielitauti ja hän yrittää vakuuttaa jopa itselleen, että onko hän sairas vai ei. Ja mä olisin mieluummin halunnut nähdä se, että niinku, okei, nyt lähtee niinku jokerirähenet sitten, kun ne olisi paennut sitä. Mutta se olisi ollut varmaankin semmoinen liian ilmiselvä ratkaisu siihen sitten. Kyllä se olisi joo. Mutta mä arvostan sitä, että on yritetty tehdä vähän erilaista leffaa. Valitettavasti se ei vaan toiminut kauhean hyvin. Tää ei mun mielestä ansaitte sitä kaikkea vihaa. Siis paljon parempi tää on. Mä niinku, siis kaiken sen niinku paskan saavin määrän, mitä on oikeasti tää leffa saanut, niin sitä piti väkisin lähteä liikkeelle yhdestä tähdestä, tiedätkö, että katsotaan mihin tää menee. Mutta se ensimmäinen puoli tuntia oli oikeasti 5/5 materiaalia. Että siinä ei ollut kuin se yksi lauleskelukohtaus, mutta vittu hienoja kuvauksia ja vittu koko ajan oli semmonen tunnelma ilmassa, että kohta lähtee. Kohta lähtee, mutta kun ei lähde. Jep. Eli niinku, joo, that's it. Mä olisin odottanut paljon isompaa anarkiaa ja kapinaa siinä lopussa. Joo. Loppujen lopuksi se vaan niinku jäi siihen oikeustaloon. Mutta tekijät ovat tehneet toisin ja se oli mun mielestä mielenkiintoinen yritys. Se ei vaan niinku mene sinne päätynyt. Aivan kuten myös minun mielestäni ihan ensimmäinen Joker-elokuvakin. Mutta siis mun mielestä Todd Phillipsin olisi pitänyt suhtautua tähän leffan, olisi pitänyt kunnioittaa tämän leffan budjettia.
että sille olisi pitänyt tehdä ehdottomasti rajat sille Todd Phillipsille, mutta kun selvää oli, että tää leffa tehtiin niin, että Todd Phillips on sanonut, että rahat tänne ja mä teen mitä mä haluan. Niin. Koska sen verran iso hitti se eka oli. Joo, no tältä se nyt näyttää, että tästä tulee niinku yksi ehkä vuoden isommista flopeista. Joo. Mä vähän veikkaan, että Todd Phillips ei ikinä enää tee näin kallista elokuvaa. Mutta ihmeitä tapahtuu. Voi olla, että sittenkin tekee. Niin. Mistä me mitään tiedetä kyllä. Jep. Heitä arvosanat vielä No mä annan tälle solid 2,5 tähteä. Joo. Se on mulle paljon musikaaliksi, että musikaalit on mulle niin, siis ne menee automaattisesti saatana sinne 1 tähteen. Että Joo, mennään tänne päin. vaikka olisi kuinka iso ja mahtava elokuva. Joo. Mä annan ihan solid 3, ehkä vähän heikko 3, mutta kuitenkin 3 tähteä, että en mä voi missään nimessä ollaan siinä samassa haarukassa. Kyllä me tiedetään, miten nämä menee. En mä voi sanoa, että tää nyt sillain paska oli. Ja parempi mitä mä oletin. Mutta valitettavasti tääkin on semmonen leffa, että musta tuntuu, että mä en vähän ajan päästä enää edes kauheasti muista. Ei mä tiedä, tuleeko tätä ikinä katsottua uudestaan. En mä usko. Tässä on vaikea nähdä, että siinä missä Joker 1 oli kuitenkin vähän semmonen novel-arvo. Siis siinä, että tehtiin vähän erilainen sarjakuva-elokuva. Nyt tehdään vähän erilainen sarjakuva-elokuva, mutta vähän niinku sen spin-offi, mikä on vieläkin erilaisempi. Että tää on hyvin kaukana niinku siitä alkuperäisestä niinku intentionista mun mielestä kyllä, että näin. Ei mitään. Mutta ei mitään, mä lähden apteekkiin tästä. No niin, kiitoksia katsojat katselusta ja kiitoksia tosiaan, että Abassi jaksoit tulla. Todellakin. Kerro sinä oma mielipiteesi, tykkäsitkö, paina tykkää, jos tykkäsit videosta ja kommentoi alle, mitä olit mieltä The Jokersista. Niin ja laittakaa vinkkejä, mitä te haluatte, me käydään leffassa katsomassa. Sitten tulisi varmaan Terrifier 3 seuraavaksi ja sitten tulee Gladiatori 2, että ne varmaan... Niin vittu, siinä varmaan se pitää se tuplaa pitää, se eka pitää katsoa uudestaan. Joo. No niin, ei mitään muuta. Hyvää yötä ja palataan. Moro. Moro.